maihin. Ja sieltä varmasti kohdistuu paineita myöskin niihin EU-rahoihin, että sieltä pystyttäisiin tasaamaan näitä sosiaalitoimen kustannuksia. Näettekö pääministeri tässä jotain sellaista kysymystä, jota tulevaisuudessa pitää ratkaista esimerkiksi sen suhteen, että suuremmat paineet kohdistuvat rahan viemiseksi esimerkiksi Kreikkaan ja Italiaan juuri tästä syystä? Pääministeri Katainen. Kiitoksia, puhemies. Ensinnäkin ehkä selvennyksen vuoksi on hyvä todeta, että me emme kannata semmoista EU:n tulevaisuutta, missä esimerkiksi sosiaaliturvan rahoittamiseksi maat siirtäisivät varoja maista toiseen. Eli tämmöinen tulonsiirtounioni tässä mielessä ei ole missään nimessä kannatettava. Se, miten voisimme auttaa esimerkiksi Kreikkaa, voi sanoa ihan täysin kohtuuttomassa tilanteessa, missä he ovat tämän maahanmuuton suhteen, on ehkä muut toimet. Yksi on rajavalvonnan parantaminen. Tässä Frontex, eli EU-rajavalvontaviranomainen, on tehnyt erittäin hyvää työtä. Toinen on sitten tietysti yhteinen maahanmuuttopolitiikka kolmansissa maissa, eli pyritään patoamaan erityisesti laitonta siirtolaisuutta, joka kohdistuu Eurooppaan. Sitten tietysti voidaan miettiä, että onko joitakin keinoja auttaa kotouttamistoimissa tämän kaltaisessa maissa, jonne maahanmuuttopaine on kohtuuttoman kova. Kreikassa on, jos oikein muistan, 1 000 000 laitonta siirtolaista, ja se tulee ihan puhtaasti heidän maantieteellisen sijaintinsa puolesta, ja tämän takia esimerkiksi Frontexin toiminta on erittäin tärkeää. Ja vielä yksi lisäkysymys tähän aiheeseen, edustaja Halla-aho. Arvoisa herra puhemies, suomalainen palkansaaja ja yrittäjä kärvistelevät erittäin korkean verotaakan alla, ja on ymmärrettävää, että heitä kiinnostaa, mitä heidän rahoillaan tehdään. Se, että suomalaisen sosiaaliturvan asiakaskuntaa laajennetaan muiden maiden kansalaisiin, ei koettele ainoastaan oikeustajua, vaan kyse on myös sosiaaliturvajärjestelmän rahoituspohjasta pitkällä tähtäyksellä. Jos rahoittajien määrä jatkuvasti vähenee, mutta samaan aikaan tarvitsijoiden määrä jatkuvasti kasvaa, niin kyse on varsin yksinkertaisesta matemaattisesta umpikujasta. Kysyn hallitukselta, onko velkaantuvalla Suomella varaa toimia globaalina sosiaalitoimistona, ja ovatko sosiaaliturvan rahoitusnäkymät hallituksen mielestä vakaalla pohjalla tulevaisuudessa? Pääministeri Katainen. Arvoisa puhemies, sosiaaliturvan rahoituksen vakaat näkymät riippuu puhtaasti työllisyydestä ja talouskasvusta. Eli mitä enemmän Suomessa on työpaikkoja, sitä enemmän on hyvinvointia ja verotuloja, ja sitä paremmin me pystymme vastaamaan sosiaaliturvasta. Voitaisiin kysyä näin päin, onko Suomella varaa ikääntymisen aikana olla ottamatta vastaan työhaluisia ja työkykyisiä maahanmuuttajia. Omasta mielestäni ei ole. Me tarvitsemme työkykyisiä, työhaluisia ihmisiä myös Suomen rajojen ulkopuolelta. Se on yksi osa vauhdittaa myös talouskasvua. Sosiaaliturvan maksamisesta ulkomaille ehkä yhtenä esimerkkinä voisi mainita lapsilisät. Me maksamme 8,6 miljoonaa euroa vuodessa ulkomaille lapsilisiä. Se on 0,5% kaikista lapsilisistä. Ja valtaosa lapsilisien saajista ulkomailla on Suomesta ulkomaille lähteneitä ihmisiä. Tämä kysymys on tällä erää loppuun käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Pekkarinen. Arvoisa puhemies, Libya, päiväntasajan Kinea, Venezuela ja Kroatia. Maailmanpankin tuoreen tilaston mukaan koko maailmassa vain näiden maiden talouskehitys ennustetaan tänä vuonna Suomea huonommaksi. Olemme ajautuneet täydelliseen mutasarjaan. Ero erityisesti Ruotsiin ja Baltian maihin on revähtänyt tavattoman suureksi. Arvoisa pääministeri, tuon tuosta te kerrotte eduskunnalle ja koko Suomen kansalle. Näiden 3 vuoden aikaa olette sen tehneet, että kohta tämä muuttuu, kohta talouden vapaa pudotus ja työttömyyden hillitön kasvu taittuvat. Nyt kysyn teiltä, mitä te nyt sanotte, kun te olette päättänyt jättää pääministerin tehtävät, monet teidän kolleganne olette päättäneet jättää hallituksen koko Suomenkin, mitä te nyt sanotte? Muuttuuko tilanne nyt? Tuleeko vihdoin viimein totta, että pääsemme muun maailman mukaan? Ja jos pääsemme, mihin tekijöihin tällä kertaa sitten tuo muiden mukaan pääsy voisi perustua? Pääministeri Katainen. Arvoisa puhemies, Suomen heikko talouskasvu perustuu ensisijaisesti talouden ja teollisuuden rakennemuutokseen. Se on hiipinyt Suomeen hiljaa useiden vuosien aikana, ei vain tämän tai tämän hallituksen aikana.
jos yritykset tai mikseipä myös julkiset päätöksentekijät olisivat varautuneet tähän asiaan aikaisemmin, niin silloin meillä todennäköisesti ei olisi teollista rakennemuutosta. Olemme nyt keskellä teollista rakennemuutosta. Positiivisiakin signaaleita on, kuten nyt vaikkapa Metsä Groupin kaavailema jätti-investointi biotuotetehtaase Äänekoskella. Se kertoo siitä, että tämä teollisuus uskoo Suomeen investointimaana. Muussa tapauksessa se ei investoisi Suomeen. Se uskoo myös osaamiseen. Toinen keskeinen seikka on se, että meidän talouden rakenteemme on huomattavasti ohkaisempi kuin Ruotsissa. Suomen tuotteet ovat pääsääntöisesti investointituotteita, mitä viedään ulkomaille. Ja kun tällä hetkellä maailmantaloudessa ei investoida, niin totta kai se näkyy Suomen taloudessa. Ja vielä ehkä kolmantena se, että olemme velkaantumisen taittamiseksi joutuneet tekemään varsin pitkäaikaisia veronkorotuspäätöksiä. Ja myös näillä on tilapäisesti kasvua suitsiva vaikutus. Mutta mikäli niitä ei olisi tehty, niin sitten me tietäisimme takuu varmasti, että myöskään tulevina vuosina talous ei kasva. Lisäkysymys, edustaja Kaikkonen. Arvoisa puhemies, meillä on huoli tästä maasta, Suomesta ja suomalaista, miten me pärjäämme. Asiat eivät ole tällä hetkellä valitettavasti kovinkaan hyvin. Vienti ei vedä, talous sakkaa, valtio velkaantuu, työttömyys pahenee. Haluankin kysyä, arvoisa pääministeri, mikä teidän arvionne ja analyysinne on? Mitä Suomessa on tehty väärin tai mitä Ruotsissa on tehty oikein? Mistä tämä ero johtuu? Mitä Suomessa on kenties jäänyt tekemättä? Ja mikä tärkeintä, arvoisa puhemies, mitä hallitus aikoo tehdä? Pääministeri Katainen. Arvoisa puhemies, pitää korjata muutama asiavirhe. Ruotsissa työttömyys on huonompi kuin Suomessa. Mutta se, mikä Ruotsissa on paremmin on se, että Ruotsissa on huomattavasti enemmän pääomia kuin Suomessa. Se on osittain historian syytä, osittain varmasti joidenkin tehtyjen poliittisten ratkaisujen suhteen. Pääoman rikkaus vaikuttaa yleensä myös yritysten kasvukykyyn. Toinen kysymys, mikä Ruotsin ja Suomen ero on siinä, että Ruotsin teollinen pohja on huomattavasti laajempi. Ja sitä ei ole valtion päätöksillä tehty, vaan se on yksityisten investointien tuloksena tullut. Vuosikymmenten tuloksena tullut ero. Ja tässä oikeastaan ne keskeisimmät syyt on. Me olemme tehneet hyvin huolellista työtä esimerkiksi talousneuvoston kanssa, Suomen Pankin kanssa, jossa on analysoitu näitä eroja. Ja ne ovat kaikki myös koko eduskunnan käytettävissä, tietysti nämä tiedot, ne eivät ole mitään salaisuutta. Mutta minä en usko siihen, että poliitikot voivat muuttaa kaikkea yhdessä yössä. Meidän tehtävä on tehdä Suomesta maa, johon voi luottaa. Se tarkoittaa sitä, että ihmiset tietävät, että Suomi ei ylivelkaannu, sen takia me joudumme tekemään ikäviä tasapainotuspäätöksiä, ja meidän pitää tehdä päätöksiä, jotka lisäävät kilpailukykyä, jotka johtavat vaikkapa nyt biotuotetehtaaseen tai sitten vaikkapa tähän uuteen telakka-investointiin, joka toivon mukaan tulee. Lisäkysymys, edustaja Soini. Herra puhemies, Suomi maksoi ensimmäisen maailmansodan jälkeen ja toisen maailmansodan välisenä aikana velkansa USAlle. Suomi maksoi sotakorvaukset, vaikka olimme syyttömiä. Me maksoimme oman pankkikriisimme 90-luvulla. Kaikesta tästä selvitään. Mutta teidän hallituksen aikana ja edeltäjän hallituksen aikana on tehty todellista pankkisiirtoa, on ruvettu maksaa muiden velkoja. Ja euro on liian vahva, Suomi ja Kreikka eivät voi pärjätä samassa valuutassa, ja tästä te ette halua puhua. Mutta kun tarvitaan rakenteellisia uudistuksia, miksei tehdä konkurssilain uudistusta? Siis se, että jos ihminen epäonnistuu, häneltä menee kyllä talot ja tavarat, mutta ei tulevaisuus. Missä viipyy se 90-luvulla kaatuneiden yrittäjien armahdus? Siellä olisi uutta ideaa, uutta ihmistä. Heitä ei saa jättää roikkumaan. Tehkää nyt tällainen työllisyyden ja pienyrittäjyyden puolesta rakenteellinen uudistus. Ja ministeri Henriksson vastaa. Arvoisa puhemies, minulla on ilo uutisia edustaja Soinilla, nimittäin velkajärjestelyuudistus on kohta tulossa tänne eduskuntaan, ja tällä uudistuksella just halutaan sitä, että pienyrittäjille, yksin yrittäjille luodaan toinen mahdollisuus. Ei saa olla niin, että ei voi epäonnistua tässä meidän hyvässä yhteiskunnassa. Pitää olla niin, että se, joka ottaa riskiä, niin hän myös saa toisen mahdollisuuden. Ja tämä laki tämä uudistus on tulossa tänne eduskuntaan ehkä vielä ennen juhannusta viimeistään syysistuntokaudella. Seuraava lisäkysymys, edustaja Arhinmäki.